Muistikamman irroitus tapahtuu klipsit aukaisemalla. Joo, eli tässä esitellään nyt muistikampoja. Tämä sattuu olemaan ST-rammia. Vanhemmassa emolevyssä käytetään, eikä uusimpiin emolevymalleihin. Ne käyttää DDR2, DDR3-kampoja. Tässä on kampoja tiedot löytyy tosta. Tää on Kingston, joka on yleisin muistikampa valmistaja. Ja taku, niissä on yleensä elinikäinen. Ja tässä on sitten mihin ne laittaa kiinni. Onko siinä? Joo. Muistikammat painetaan varovasti niille kuuluville paikoille. Voimaa ei tule käyttää.